jopa vuorokautta myöhemmin kuin aikaisemmin. Kun Suomi liittyi Euroopan yhteisöön, Tullin tehtäväksi tuli muun muassa tarkastaa kaikki Suomen kautta unionin alueelle tuleva kala. Viime vuonna Pohjois-Norjasta tulevien kalalastien tarkastukset hoidettiin Tornion Tullissa. Rekkoja tarkastettiin yli 2300. Tullilaitos teki vuodenvaihteessa omia järjestelyjään ja siirsi kalatarkastuksen Torniosta Ivaloon ja Muonioon. Tällä tasoitettiin työpaineita hiljaisemmille tulliasemille ja saatiin tarkastus lähemmäs unionin ulkorajaa. Ongelmana on nyt se, että tarkastus hidastaa kalojen kulkua kauppojen tiskeihin. Ja, det är två problem. Det första är att öppningstiden är begränsad, så att bilarna måste vänta där till den öppnar om morgonen, och därmed blir leveransen försinkad till Finland, faktiskt upp i ett helt dygn. Det är klart, det skapar mer eller mindre de samma problemen till Europa som det skapar till Finland. Det försinkar transporten och det fördyrar transporten. Pohjois-Norjan kalateollisuudelle kyse on suuren luokan ongelmasta sekä rahallisesti että tuotteen laadun kannalta. Tarkastusmaksut ovat norjalaisten mukaan vuodessa lähes 50 miljoonaa kruunua. Suuria määriä kalaa kuljetetaan kauas Keski-Euroopan suurille markkinoille. Ja kala erityisesti on herkkä elintarvike, joka pitäisi saada kuluttajalle mahdollisimman tuoreena. Hvor ska du åka? Ska till England, Grimsby. Ja. Har du bråttom? Ja, det har vi beståndigt med fiskelass. Det är ambulansen nästan. Ja. Var ska du åka härifrån? Till Göteborg eller? Ja, Göteborg och så färga över till Danmark och så Rotterdam och så färga över till England. Och hur lång tid tar det? Nej, vi ska leverera tisdagsmorgon. Klockan 7. Var ska du åka? Ska till Frankrike. Boulogne. Ja. Och det är lite trångt här i Tolle. Blir det svårighet för dig när du kör vidare? Det kan det bli. Men idag har vi god tid, så idag höll det. Det gör det. Har du haft några svårigheter med? Nej, inte ännu. Men hvis vi får tidig avgang ifrån skibåten, så har det varit bättre hvis fiskekontrollen ligger nere i Tornio. För då har vi varit 3 timmar framför i förhållande till vi är här, kan du säga. Och de öppnar klockan 8 om morgonen. Men är det så mycket 3-4 timmar? Ja, det är väldigt avgörande många gånger för att du ska kunna nå färga Göteborg, Fredrikshavn eller Göteborg, Kiel. Blir det stress när du kör till färjan där i Sverige? Det gör det ju som regel. Det går ju stort sett i ett nedover för att nå. Och det tar sin tid att köra till Göteborg. Hur lång tid tar det? Cirka 21 timmar härifrån så till Göteborg. Tarkastus hankaloittaa pahasti myös Suomen markkinoille tulevan norjalaiskalan kuljetusta. Kun tarkastus tehtiin Torniossa, kalat saatiin norjalaisautoista etelään lähteviin suomalaisrekkoihin jo aamulla. Mutta Muoniosta on vielä 4 tunnin matka ja Ivalosta 5 tunnin matka Etelä-Lapin rekkaterminaaleihin. Kun välimatkaa on monta 100 kilometriä sitten tänne lähetyspaikkoihin, niin siinä ei tahdo sitten tavarat kereitä meille enää virka-aikana. Ja kun rekkaliikenne täältäkin lähtee Etelä-Suomen omaa aikataulussa mukaan, eivätkä rekat voi odottaa meidän tavaroita, vaan heillä on muutakin kuljetettavaa, niin ne useasti myöhästyy sitten niistä kuljetuksista ja tavara jää vuorokaudeksi tänne ottamaan seuraavaa kuljetusta. Tarkastusasemilla työ tehdään niin nopeasti kuin vain on mahdollista. Direktiivien takia paikalla pitää olla eläinlääkäri, joka tutkii lastin silmämäärin, testaa lämpötilan ja ottaa tarvittaessa näytteitä laboratoriotutkimuksiin. Lisäksi käydään vielä melkoinen paperisota. Silloin kun rekkoja on ruuhkassa asti, odotusaikaa tulee väistämättä. Ja ruuhkia riittää, sillä Muonion ja Ivalon kautta kulkee yli 200 kalarekkaa kuukaudessa. No, me on yritetty keskittää työvoima sillä tavalla, että lauantaina olisi vähintään 3 tullilta, mutta tietysti eläinlääkärillä on vähän hankala, kun niitä on vain 2, niin hänhän joutuu sinne suurimman työn tekemään ja kovemman paineen alla. Norjalaiset neuvottelevat parhaillaan Euroopan unionin kanssa
jotta tarkastus voitaisiin tehdä jo rekkojen lähtöpäässä unionin hyväksymällä tavalla. Tällä hetkellä tarkastus toimii käytännössä itseään vastaan. Niin, tämä tarkastushan on ilmeisesti sitä varten tehty, että valvottaisiin EU-säädöt tulevan tavaran tuoreutta ja sen hyvää laatua. Ja nyt näillä järjestelyillä niin tämä aiheuttaa sen tavaran huononeminen tai vanheneminen 1 vuorokaudella. Ja se ei kalan kohdallakaan niin ole tietenkään hyväksi. Nykypäivänä, kun elintarvikelaki, hygienialaki vaatii meiltäkin omavalvonnan osalta kaiken tulevan tavaran tarkastuksen täällä laitoksessa. Ja me olemme tämän kala-alan ammattilaisia, niin me pystymme sen kyllä tekemään täällä, että tällä rajatarkastuksella ei ole mitään merkitystä tänne tavaran tuoreuteen. Ja Kotimaan katsaus jälleen huomenna. Hyvää ystävänpäivän jatkoa kaikille.